Älkää koskeko minua, minä saan koti! Tappo melkein. Maha, siat ja kanat, maha. Varokaa, maha, olette alkupalat. Moi, mitä kuuluu? Haluut sä turpaas? Mitä? Mikä tää niinku on? Sidukkaa tai jotain? 30 saisi jo koko lihan piivi. Sillähän saisi jo euro. Sillähän saisi jo koko lihan piivi. Mulla on velkoja. Kun sinä turpa kiinni nyt. En minä maksa mitään! Tulee vähän tolkkua tähän munkin elämään. Sulla on vielä aikaa poistua täältä. Ei! Ja sä lähdet. Missä? Sä muuten meinaat juoda ton putelis. Mitä helvetti? Haluut sä turpaas? Älkää koskeko minua, minä saan mennä kotiin. Nimi on melkoinen sonni. Mummi kyttää jatkuvasti. Mitä helvetti? Tappo melkein. Kiitos sulla. Kiitos teillekin. Ja Antti.